Aikas paljon tuulta, mutta mieli lämmin kun kohti iltaa suuntaan. Kirjurista Isomäken matkaa jatkan. Kattila kuuma jo ennen kuin peli alkaa. Työttömät hitsarit, nuo Roma Repolan duunarit huutavat, karjuvat yhteen ääneen. Taistele ässät, Piken pojat taas kaukalossa vääntää. Taistele ässät, antavat kaikkensa ja voiton meille kääntää. Pilli soi ja toinen erä alkaa. Tarkka patjantaa ja yleisö huutaa seulaa. Julle se jotain omaa taas selittää, mutta ei se ainakaan tunnemaa selätä. Pihlava Yyteri, koko hiton Länsi-Pori huutavat, karjuvat yhteen ääneen. Taistele ässät, Piken pojat taas kaukalossa vääntää. Taistele ässät, antavat kaikkensa ja voiton meille kääntää. Kiekko tippuu ja kolmas erä päälle. Ei vastustaja ees löytänyt jälleen. Proffa se kiekon mukaan dominoi. Samalla kun Miro kultakypärän moukaroi. Taistele ässät, Piken pojat taas kaukalossa vääntää. Taistele ässät,